Niillä on imuvuoto. Se on vähän isompi reikä. Minkään reissu voisi alkaa. Tästä lähdetään. Harmaalta näyttää. On siellä vähän sinistäkin taivasta. Ja me tänään päästään ajamaan. No niin, eka stoppi ja ollaan Haarjoen asemalla. Otetaan lopputiimi tästä kyytiin. Sitten lähdetään posottaa kohti Hyvinkäätä. Niin, se on rassi. Pomppauksen jälkeen Sä osaat sen. Ei mitään, palaa. Tarinoissa kysyn, että on nälkin takia silleen vikitellä. Tervetuloa Hyvinkäälle. Meillä sataa lähestulkoon aina, mutta tossa on rako. Tossa ei sada niin paljon. Tossa me ajetaan. Tossa välissä me ajetaan. Ajetaan kyllä. Näin on. No niin. Terveisiä täältä Hyvinkäältä. Sataa melkein miehiä, eli Raining Man. Mutta ei ihan, sataa vaan vettä. Ja sitä tuli aika paljon. Yksi lähtö saatiin. Ja Voitettiinko ne? voitettiin me. Me oltiin selkeä ykkönen. Siis ennakkosuosikkina lähdettiin ja tää on kuitti vaan, että me ollaan maksettu tätä tapahtumaa. Niin, että tää oli ihan hyvä. Joo, niin mutta niin ihan hyvin.
ihan kivasti meni reaktioiden puolesta ainakin, että kuski oli hereillä. Muuten sitten meni vähän niinku sudittamiseksi sitten. Mut tästä mennään kohti Kiikalaa sitten. Näillä samoin silmillä vedetään sinne. Jäädään sinne yöksi pohottelee. Mut kiitos erityisen Loppi Autovirelle Ekun lainasta. Ja tietysti yhteistyökumppaneille Alppila Autohuollolle, KSJ:sille, Autolasipojille, Tehotoiminelikolle ja Usakar Trucksille ja viimeisenä Custom Stickers. Mutta me lähdetään köröttelemään tästä Kiikalaan, niin pysykää kanavalla.